Ei muuta kuin eteenpäin Sonata Arctica Stones Grow Her Name-levyn vaikutteita ja Sonata-vaikutteita käydään läpi Ylen levystössä. Otetaan heti kärkeen LP-osastolle. Eli numero, jota lähdetään etsimään, on 62 977. On tosta välistä, joten ei muuta kuin scrollaamaan. Mitä sä sanot? 997 minkä? 7, 8, 7, 7. Noniin. Täällähän löytyi tutun näköinen levy. Mikäs se on? Queenien Kind of Magic. Live-versio kyseiseltä rundilta niin on ollut ensimmäinen kasetti, ensimmäinen musiikkitallenne, jonka mä oon hankkinut, ostanut ihan omilla rahoilla. Ja se on ollut suuri osa mun musiikillista kasvamista, koko orkesteri. Queen kyllä kuuluu meidän tuotannossa näin, niin kuin yleensä ottaen varmaan aina jollakin tapaa, jolle on tarjonnut sen syötin, että mä oon kuunnellut paljon Queenia, niin se sitten on kuulevinaan Queenin sitten siellä joka paikassa. Ei muuta kuin eteenpäin. 3536 CD-osastolla. Aerosmithia, mahtavaa. Ihan yllätty. Mitä me valittiinkaan? Aerosmith Permanent Vacation. Tää on loistava levy. Itse asiassa mä oon ostanut tämän vasta nyt sitten ihan viime aikoina. Kappaleet on ollut niin hyvin rakkaita pitkän aikaa, mutta nyt sitten tuli ostettua tämä CD-versio tuossa 5 vuotta sitten vasta. Uusi vastaus. Joo, tavallaan uusi. No, mitä hyviä uusia levyjä on tullut tänä vuonna? Tuo on varmaan semmoinen bändi, mikä ei ole niin paljon vaikuttanut, ainakaan esimerkiksi oman tekemiseen, jos vertaa Queeniin. Että Queen on semmoinen, mihin itselläkin löytyy tosi paljon kosketuspintaa, mutta toi on jäänyt vähän unholla. Joo, mä dikkaan tässä, niillä on semmoinen drive ja tämmöinen svengi siinä hommassa ja se on aina... Se on hyvä se Making of Pump DVD, mikä on. Siinä ei ole mitään ihmeellistä, kun näytetään vaan, miten ne tekee töitä ja tolleen. Mä aloin naakelemaan, kun näkin ton Steven Tylerin työskentelymetodit. Se istuu kiipparin takana ja sitten hoilaa. Eikö soita näin? Ja diu tätä osastoa, niin se on hyvinkin lähellä sitä, mitä Toni välillä tekee tuolla reenikämpällä. Se on kiusallisen lähellä. Mä repesin ihan täysin, kun mä katsoin sillä että ei, piti kelata uudestaan, että onko näitä lisää näitä tyyppejä, että missä näitä kasvatetaan. Jos ruvetaan puhumaan niistä vaikutteista, vähän erikoisimmista vaikutteista, niin tää seuraava ainakin on tuonut jotain uutta Sonata Arctican musiikkiin. Ai. Nyt löytyy se erikoinen. Tässä on J. Karjalainen, Lännen Jukka ja levy, joka sytytti mun innon kuunnella musiikkia uudelleen. Ja oikeastaan kirjoittamistakin. Biisin kirjoituskin sai uutta pontta kovasti, kun tavallaan purettiin koko homma ihan palasiksi, potkittiin kivet pois tontilta ja otettiin vaan Panjo ja äijä siihen. Niin rakastuin tähän levyyn. Tämä on yksi niitä harvoja albumeita, jotka mä oon ostanut useammin kuin kerran. Okay. Lahjaksi myös. Joo, sä sait mullekin syytettyä, että se olisi mennyt ihan täysin ohi varmaan. Ja tuo on kyllä semmoinen, mistä tulee hyvälle mielelle ja tosiaan se, että ei niin kuin, jos kuuntelee paljon musiikkia, niin monesti tulee se ähkö. Ja jotenkin, kun tekee niin työkseen musiikkia, niin ei jaksa sitten hirveästi kuunnella sitten mieluummin jotakin niin tommoista, että se on oikeasti erilaista. Ja tuo niin itsellekin jotakin uutta näkökulmaa siihen, niin tuo on aivan loistava levy. No bluegrass-musiikki näin niin yleisesti ottaen, niin se on ollut kyllä aina aika lähellä sydäntä. Saa mut hymyilemään. Siirryin tästä sitten kuuntelemaan Ray Charlesia ja kaikenlaista muuta tavallaan semmoisia polkuja pitkin, joita en ollut aikaisemmin musiikillisesti kulkenut, niin tämä avasi portteja. Kyllä se tosiaan niin aiheutti vähän hämmennystä, kun Toni oli löytänyt jostakin syntikantatietokoneen serveristä Panjo-sampleja ja tehnyt sillä biisiä. Ensimmäisiä kertaa kuunneltiin reenikämpällä, niin oli aika hiljasta poikaa. Se eka kerta oli hiljasta, sitten rupesi tulemaan semmoisia naurunpyrskyjä. Niin, aivan. Se olikin yhtäkkiä ihan hyvä biisi. Niin. Mutta ei muuta kuin eteenpäin. 42 000 CD siis osastolla, hetkinen. Mentiinkö meidän ohi? Taittiin vähän mennä. Se on just selkänne takana. 42 607, se on täällä. 4, 2, se oli tuolla. 607. Tässä. 07. 07. Mistähän se lähtee? Täällä on. Rivi ylempänä. Niin aivan. Joo, se menee silleen. Ehkä halus katsoa. Mä katson. Joo, mä tiedän mikä levyssä. Se on varmaan. Katsoo itee. Itee. Elä pilaa. Onko se tämä? Se on juuri se. Kyllä. Tää on varmaan se syy, miksi bändi on alkanut soittaa heavy. Eiks je? Aika lailla joo. Ensin opeteltiin kopioimaan. Ja sitten kun se ei onnistunut, niin piti alkaa tekemään omaa. Niin. Mä oon tehnyt hirveän duunin ja esimerkin kaikille muille. Meille nuoremmille. Pääsin sanomaan, että on ollut nuorekkaita. Joo, ja tosiaan ovat kyllä hakaneet päätä seinään niin kauan, että läpi meni.
Ja voi sanoa tosiaan, että emme olisi tässä kaivelemassa näitä levyjä hyllystä, jos ei tuota kyseistä orkesteria ole. Mistä sitä tietää? Niin. Jotakin reggae-levyjä tai Suuntaan aivan. Sitten bändi, joka aika hyvin tällä levyllään naittaa myös herkkiä tunnelmia, mutta myös osaa rokata. 15 520 levyä. 4, 6. Mitäs täällä on? Täällä on 80 ja 509. No niin, nyt päästiin niinkö. No täällähän se pilkottaakin. Mikä se pilkattaa? Siellä pilkottaa Metallican musta albumi. Jos on valkoinen. Jossa on valkoinen. Tää on hämmentävä. Eka Metallica, minkä mä kuulin. Ja mä sanoin jollekin kaverille, että tää on tosi hyvä, niin se sanoi, että ei tämä ole hyvä ollenkaan, että tää on kaupallista paskaa, kuuntelepa se Master of Puppets. Ja kuuntelin sitten sen ja en mä nyt ihan ole samaa mieltä, mutta kyllä se oli niinku astetta kovempi pläjäys sitten itselle. Siinä oli vaan sillä, että näinkö voi soittaa, tää on aivan mahtavaa. Tuosta on liian helppo tykätä. Niin. Se on liian hyvän kuulonen. Tää on liian hyvän kuulonen, tässä on liian hyviä biisejä, mutta muuten ihan hyvä levy. Tää on semmonen, mitä mä uskon, että ei ole Tonin ehkä biisin kirjoittana vaikuttanut niin hirveästi, mutta Elias, tämä kitaristi, ja nyt tällä levyllähän kitara kuuluu ja luja, niin se on sen verran soitellut pienenä Metallicaa, että sitä ei sitä miehestä kyllä pois enää saa. Tai mä kuulen ainakin Metallicaa hänen soitossa. Nimenomaan Hetfieldia ei Hammettia. Niin hänen soitossa tosi paljon. Sen takia valittiin tämä. Ei muuta kuin eteenpäin taas vähän palaamme takaisinpäin. CD-osasto 9598. Näyttääkö vieraalta? Numerot näytti vierailta. Motorikry. Täällä on 2 kappaletta näitä samoja levyjä. Ota yksi mukaan. Tämmönen plätäre. Joo, eli tää on hard rock-levystä varmaan se, josta kukaan meistä ei voinut välttyä. Että meidän miksaja Ahti, joka kanssa tehtiin töitä tosi pitkään, niin soitti soundcheckissa aina Kickstart My Heartia. Jossakin vaiheessa sitä ei enää niin päässyt irti ja yli. Ja meidän uusi levy on aika paljon enemmän rockia, eikä ole niin, ehkä niin kimuranttia ja tämmöistä. Niin sanotaan, että ääripäät on taas sijoittuneet erillä tavoin kuin edellisellä kerralla, että se on se sama yksi ääripää siellä, mutta siellä on jonkun verran tämmöistä vähän raskaampaa kampetta, sitten on vähän vielä erilaista raskasta kampetta ja sitten tämä toinen kevyempi pää, niin se on heitetty jonnekin sinne. Mutta yleisvire ehkä levyllä on kuitenkin enemmän niin kuin rock. Mielestäni meidän levy kuitenkin kuulostaa Sonatalta. Yhä vaan. No, se on kaikista niin hauskinta se, että pitäisi itse sanoa, miltä niin omat tekemiset kuulostaa, niin sitä osaa. Että se niin, kuulostaa hyvältä omalta. Kuunnelkaa itse ja sitten saatte kutsua sitä millä nimellä haluaksi. Niin, jos tykkäätte, niin lähettäkää mulle sähköpostia, jos ette tykkää, niin lähettäkää Henkalle. Niin, niinhän se oli sovittu. Aivan. Joo, mä kyllä kestän sen, ei siinä mitään. Nimi tulee kyllä lehteen kuvan kerran, ettei kannata kovin pahasti vinoilla.